Niin, lähdetään tästä sitten. Valot päälle tuonne parvekkeen. Hyvin ne menee tuolla kielmurtain, noin valot tuossa parvekkeella. Ja lähdetään valot sinne parvekkeelle ja lähdetään viettelemään tätä perjantaista. Niin perjantaista iltaa lähdetään viettelemään tästä sitten. Jotta... Joo, tuossa ovikello soikin hetki sitten ja... Kiitos vaan alustavasti vaan linglottajille tuossa ovikello kun linglotti, niin kiitos vaan alustavasti linglottajille kun linglotti ovikelloa. Ja tota, sinne oli jätetty sinne ovenkahvaan, kun tiede tuli vaan viesti, että oven oli linglotettu ja jätettiin oven taakse tämmönen pussukka. Lähdetään katsoa mitä pussukka on syönyt. Onks täällä mitään tota kirjettä, mutta täällä on tämmöstä Starbucks jotain kahvia. Starbucks, hello! Tämmöstä oli nyt tuli. Ja sitten täällä on... Mikäs tää tämmönen on? What? Tämmönen pitkä, missä on tämmönen joulupukin kuva. Toffifee. Tämmönen pitkä toffifee juttu. 3x15 pictures. Tämmönen pitkä toffifee juttu tuli. Kiitos siitä. Ja sit tuli tämmönen. Tällainen suklaa. Siistin näköinen suklaa tai tämmönen, jos jo tässä on jo mukavasti tehty tämmönen. Joo, kiitos tällaisesta. Siistin näköinen muovipussi on verkkokauppakomilla, mutta ei siitä sen enempää. Ei mainostella sen enempää, mutta löydettiin se sitten. Mutta kiitos lahjoittaneille tämmöisestä ja tollasta ja... Tätäkin täytyy sitten maistella, minkälaista tää on sitten. Tää on Edition. Tää on rajoitettu erä, on tällaista kahvia. Maistellaan tätä sitten jossakin vaiheessa. Tätä sitten, että onks tää... Onks tästä mihinkään tällaisesta kahvista. Kiitos lahjoittaneille tosta ja... Siitä sitten venatkaa hetki. Ei kun, ei tarvitse venata mitään. Mä saankin tästä... Suoraan otettuu käsidesiä. Mulla olikin käsipumppu täällä valmiina tämä. Mulla olikin täällä tää valmiina tämä täällä. Tehokasta käsidesiä oli tässä valmiina, niin mä sain pumputuksesta ottaa kunnolla käsidesiä nyt valmiiksi tässä näin. Että otetaan sitten sitä ja sellaista. Ja tää on toiminut aika hyvin. Tää pikkusen on rouhinut tuota ihon, tuntunut, että rouhii vähän tuota. Niinku yskä, mutta ei pahasti, niin tää on auttanut aika lailla tämä vikki. Tätä vikkiäkin mä laitan tuossa ennen nukkumaanmenoa sitten, laitan tätä vikkiä, niin se auttaa tuossa yöllä, kun ennen kuin lähtee nukkumaan, niin tää vikki auttaa sitten siihen tuohon yskinnän röyhyttelyyn, että se ei rohise tuolla enää tuolla kurkulla, niin laitetaan sitten, otetaan sitten sitä vikkiä sitten. Sitä vikkiä sitten... Kun se vähän vielä tuolla yskää tuolla, se vähän vielä yskä tulee tuolta ja se yskäsee vielä tuolta kurkulta, niin tota, lähdetään sitten vasta sitten ja tota, nyt taitaa ollakin hetki ja mä katson tässä yhden jutun. Taitaakin olla semmonen tilanne, että mulla ei taida olla pullon korkin avaajaa. Pullo korkin avaajaa. No, tule sit sieltä. Onks tossa sitten? Mä katson, että onks tässä sitten.
onks tässä sitten tommonen? Ei tässä oo. Eihän tässä oo. Ei, kyllä tolla saa. Kyllä sillä sai. Kyllä tolla sai. Kaikki keinot on keksittävä, mutta tää nyt meni tällaiseksi. Meni perseelleen, tuli piste siihen, kun tällä piti painaa, kun ei ollut nyt muuta keksittävää. Muuta nyt en löytänyt tuohon pullonkorkiävää, ja mulla saattaisi jossain olla, mutta ei nyt oo tällä kertaa. Ai ai ai. Kun mä en oikein pullonkorkiavaista tiedä yhtään mitään, kun en ole mossautanut pulloja auki pitkään aikaan, niin en voi tietää pullon korkeista yhtään mitään, kun en ole moneen hetkeen mossautanut tällaisia korkkeja auki. Jos niitä mossautellaan auki, niin niitä mossautellaan käsin tai sitten näin. Kun olen niitä käsin mossautellut auki, niitä pullon korkkeja. Tässä niitä on mossautettu käsin auki. Niitä kierretään käsin auki. Ja Budweiseri on ainakin yksi semmoinen alkon kaljapullo, mikä vedetään, no käsin käännetään auki, eikä pullon korkki. Tarvii sitä viikonlopun virtaavainta. Mut sellaista. Mukavasti on mennyt tämä. Tämä on mennyt aika mukavasti tämä. Niin sanottu perjantai tästä ihan hissukseen tää perjantai. Olen vähän videoita tuossa kattellut ja tuommoista pientä illanviettoa tässä. Ja toi on auttanut hyvin toi vikki tohon, kun mä sain ton vikin. Niin olisi pitänyt pyytää toi aikaisemminkin heti kun mulla alkoi tulemaan tää silloin viime viikon sunnuntaina. Niin olisi pitänyt heti pyytää, että kun mulla tulee tohon, kun tulee toi yskä, olisi pitänyt heti pyytää toi vikki, mutta kun ei tullut mieleen, että sitä olisi voinut pyytää ton vikki. Tämän näin. Tätä ei ole nyt apteekista ostettu, vaan tää on kauan aikaa sitten ostettu apteekista. Ja tässä on niinku, noin päiväys on toinen, 2021 on, onks tän erä käyttöpäivä vai mitä, mikä tässä sitten on, mutta mitä tässä sanotaan? Voidetta hierotaan aikuisille ja yli 5-vuotiaille lapsille rintaan, kaulaan ja selkään. 2-5-vuotiaille lapsille rintaan ja selkään ei saa käyttää alle 2-vuotiaille. Käyttö. Höyryhengitykseen. Liuota 5-10 milliä 1-2 telusikkaa voidetta 1,5 litraa erittäin kuumaan, ei kiehuvaan vettä. Kiehuvaan vettä. Höyryhengitys ei sovi alle 6-vuotiaille. Säilytä alle 25 celsiuden. Ei lasten ulottuville. Ei näkyvälle. Lue pakkauksen ennen käyttöä. Valmisteen koostumus on yksilön ulkopakkauksessa, jaa, se ja se. Kyllä, näin se vaan menee. Wix. Vapo Group. Voide ja salvaa. In the Wix. Sellainen on se, mä lukasin tuossa äkkiä tän tarkoituksen. Ja tätä täytyy sitten tohon sipaista taas. Mut selkään mä en saa oikein laitettua sitä tuonne selkään tai minnekään tänne, mutta rinta ja kaulaan mä saan laitettua tuohon noin sitten. Saan itelle laitettua sitten tuohon noin niin. Sillä mennään vielä, että vähän on nuhaa vielä tossa, mutta ton yskän mä saan kyllä taltutettua tästä vielä, että aika
ihan jees olo on nyt, että on saatu toi yskä, niin kuin yskä pois, ja yskä on kohta saatu pois tosta, ja sitten nuhan kun mä suon tosta vielä lähtemään, niin eiköhän tässä aleta olemaan sitten jo taas liikkumaan kunnossa sillä, että voidaan taas vähän liikkua paremmin, että nyt mä pääsin jo liikkumaan tonne roskiksille, mutta kyllä sen huomasi tossa liikkumisessa, että kun mä liikuin roskiksilla, niin kyllä tiesi liikkuneensa sen jälkeen. On niin heikossa kunnossa vielä tässä, kun on viikkoon liikkunut, niin kyllä elimistö on heikossa hapessa. On niin heikossa hapessa, voi morjes, kun ei se ole vielä niin kuin liikkumakunnossa vielä. Mutta onneksi mä nyt pystyin liikkuun roskiksille, ja jos sitä huomennakin yrittäisi vähän, niin vähän jalotella pikkusen. Ei nyt paljon, mutta pikkusen jalotella. Puetaan vähän runsaasti sitten päälle, ettei tuu kaulaan kylmää, ettei se, jos tuulee, niin se ei pääse tuuleen kaulalle, niin täytyy joku suoja laittaa kaulan ympärille, ettei sinne tuu kylmää enää kaulalle, ja etten saa kylmää enää sitten, virustua ei saa enää, näin se vaan menee. Mut kyllä tässä on tässä jo tätä lentsua jo podettukin kohta viikko. Viikko, ajatelkaa, viikko, ja viimeksi mä olen liikkunut muistatteko, viime viikon perjantaina liikuttiin sateessa, yli 3 kilsaa vedettiin sateessa. Mä voin katsoa sen tästä kännykästäkin, mä äkkiä katon tän homman. Eli 3,23 kilometriä. On kävelty toinen 10. Ja nyt on 89.10. Niin viikko sitten mä kävelin sateessa 3,23 kilometriä sateessa. Näin, sateessa mentiin, kuljettiin sateessa aika lailla, silloin mentiin, ja silloin mä oon viimeksi kunnolla kävellyt, ja silloin oli hyvä olo, silloin oli tosi hyvä olo, niin reipas olo, ettei ollut mitään rajaa, mun oli pakko lähteä liikkuun, kun mä en ollut 2 päivää liikkunut, ja oli niin reipas olo, ja pysty liikkuun mukavasti, mutta nyt on jostain syystä, ei vaan jaksa, kun on viikko on melkein maattu vaan, ja on ollut niin heikko olo, että ei vaan jaksa. Mutta nyt alkaa taas olla hyvässä kunnossa, että hyvässä vireessä, että pääsee vähän liikkumaan. Näin se vaan menee. Mutta kyllä se tästä. Pikkuhiljaa hyvä tulee, kun päästään liikkumaan. Mutta ei muuta kuin oikein mukavaa lauantaita kaikille. Ja katsotaan, mitä lauantai tuo tullessaan meikäläisen osalta. Kun tässä yritetään vähän jo jalkeilla ollaan pikkusen, että päästään liikkumaan. Ja olemaan vähän jo jalkeilla. Ja voidaan liikkua vähän sen. Niin katsotaan, mitä se tää lauantaikin tuo tullessaan. Joo, mutta ei meikäläisen ollut sen kummempaa kuin että katsotaan, mitä tänään keksitään vielä näihin kuviin ja näihin tunnelemiin.